Paljonko sä velotat videoeditoinnista? No hei, kiitti kun soit. Yleisesti ottaen vois sanoa, että semmonen 50 € per video. Mutta riippuu sitten vähän siitä, että minkälaista tyyliä haetaan. Okei, meillä olisi tämmönen YouTube-video, siihen on pari tuntia raakamatskuu, niin onnistus viedäkö kyllä? Siis sori, mä luulin, että me puhuttiin nyt lyhyt videoiden editoinnista. YouTube on siis ihan eri maailma. Mut sä sanoit 50. Niin siis lyhyt videoista, mutta YouTube-videoiden editointit maksaa tietenkin enemmän, koska siellä on paljon enemmän materiaalia ja siihen kuluu paljon enemmän aikaa. Se on paljon isompi projekti. No, paljon ne sitten maksaa. No mä en ihan hirveästi tästä teidän projektista oikein vielä tiedä, mutta jos siinä on se pari tuntia raakamatskua, mennään kevyellä leikkauksella, minimaaliset efektit, niin sanotaan semmonen 200 € per video. No tehdään sillä kautta, ei se hirveen pahalta kuulosta. Tiedätkö muuten semmosen tubettajan kuin Mr. Beast? Siis joo, kyllähän mä sen tiedän. Joo, no mä oon kattonut sen videoita ja sen editointityyli on semmonen mitä me oikeastaan haetaan, niin sille jos mentäis niin se olisi hyvä. Semmonen editointityyli ei oo ihan kevyttä edittiä. No, paljon se sitten maksaisi lisää? No, sanotaan 2 tonnia. 2 tonnia?